Jaha, terveiset Treikasta. Eli tässä tapauksessa tämä on Kreta ja paikka on niinkin hassu kuin Red Hypnon tai jotain siihen suuntaan. En oo kirjaan tarkka. Mutta tää meni nyt vähän niin sanotusti perssiilleen koko juttu sikäli, tai alku tän videon osalta. Mä nimittäin olipa pojalla pahaääninen mopo. Niin, onnistui hukkaamaan tämä eilisen päivä kuvaukset 3D-kamerat tai 360 kameralta. Joten se menee nyt sitten selittelyksi ja selosteluksi. Matka lähti Porin kansainväliseltä lentokentältä illalla ja siinä vaikuttavan eteishallin jälkeen me siirryttiin suunnattoman suureen ravintolaan, jos nautimme oluen ja siiterin. Ja sen jälkeen sitten kuljettiin läpi turvatarkastuksen ja jostain syystä Porin valtaisa tax-free-alue oli varmaan suljettu, kun me ei nähty sitä. Mutta joka tapauksessa sitten siirryttiin lentokoneeseen, joka oli lentoyhtiön nimeä en muista, joten kirjoitetaan se tähän. Ja kone oli tietysti ahdas. Siinä oli 3 riviä ja pitkät jonot ihmisiä istumassa. Jalkatilaa ei ollut, polvet oli päin seuraava selkänojaa, mutta tämähän tietysti takaa edukkaa hinna. Ja siinä sitten lenneltiin 4 tuntia kohti Kreetaa. Ja lentoyhtiölle plussat, siellä oli hyvät evästarjoilut ja saatiin vettä ja saatiin mehua ja kahvia ja kaikkea semmoista, mitä nyt ihmiset yleensä juo. Ja sitten tultiin Treikkaan ja me linja-autokuljettajamme puolestaan linja-autossa numero 57 päräytti huomattavaa vauhtia. 40 alueella voi vetää 80 ihan hienosti. Mutta hyvin poika ajoi, ei siinä mitään, vauhti oli vaan vähän hurja. Päästiin hotelliin, jonka nimi on Ionis Suite tai jotain siihen suuntaan. Pistetään taas nimi tähän, noin. Ja se on hyvä hotelli. Tää on, jos ei nyt halvin, niin ainakin hemmetin kiva tällainen, mitä on tottunut näissä hotelleissa. Niinalle näyttää, että meidän naapuri kävelee tuolla alhaalla. No niin, naapuri on nyt lähtenyt. Joo. Niin, tää on tavallaan niinku kaksio tää huoneisto. Tilaa on, täällä on oma jääkaappi. Jääkaapissa voi pitää omat oluet ja kun ymmärtää, että treikkalaisittain säilyttää tää lasi pakastimessa, niin olut pysyy kylmänä. Tää on varmaan suomalainen olut, kun tätä tuottaa sama firma, kun teki aikanaan Hellas Pianoja. Tää on Hellas olut. Joo, ei mitään, tämmönen alkuhöpinä ja lähdetään tässä sit jonnia ja kuluttuu kävelee ton kadulle, mistä mä kerron sekopäisiä aatteitani lisää. Tervetuloa matkaan. Täällä on menossa jalkapalloilukilpailut. Siinä valmentaja vetää ryhmäänsä ja nuoria jalkapalloilijoita tulee paljon. Oliko noin Gruusia-joukkue lipusta päätellä? Ja sieltä tulee haavoittunut peräs vai? Kyllä. Rajut tiimellykset ollut. Täällä on tämmönen Classic Car Rent. Siinä olisi Volkswagen Golf GTI, mutta se on jo varattu. Niin kuin huomaatte. Sitten on tämmönen auto kuin Smart. Jos tätä nyt sit... Kyllä sitä vissiin meilläkin autoksi rekisteröidään. Jännä vehjä.
Siinä oli herra Akilleksen hotelli varmaankin. Se on se sälliko. Oli ihan haavoittumaton, mut kantapäähän pirulauta joku ampui nuoleni henklät. Äite, joka oli kastanut se taikajuomapataa ja pidällyt kantapäästäkin. Joo. No niin, nyt tulee lisää näitä historia-autoja. Elikkä siinä olisi rättäri. Rättisitikka niin sanottu. Nimi juontaa rättikatosta, ymmärtääkseni. Tänään on tämmönen mukava puolipilvinen päivä. Eilen nimittäin pohjoisen eläin eli meikäläinen poltti onnistuneesti tietysti niskansa. Ja meillä on täällä niinku jokaisessa kylässä omat vapaussoturinsa, niin tää on nyt varmaan tämmönen treikkalainen vapauden jumala. Otan siitäkin kuva. Noin ikkäs se. Ei taidu ole mitään selityksiä kuka hän on. Ihan en kyllä ymmärrä, miten Palestiina vapautuu siitä, että piirrellään ihmisten talojen seiniin, mutta kukin tyyli. Siihen pysäköi täti. Jatko sentään matkaansa. Siellä on turvallinen. Kansainvälisen omaisuuden konsultointi. Eli se on varmaan kiinteistöfirma. Mutta hetki, nyt tuleekin sit. Joo. Se on tämä. Tommosia jänniä savustimia täällä on joka paikassa, tuollaisia pönttörakennuksia. En tiedä mikä tuo kupoli-idea on, mutta ja pakolliset krääsämyynnit. Vinkeä torppa. Ja maailman kasvion mukaan tämä savustimen edes kasvaa 2 kappaletta kieltokielopuita. En tiedä menikö ihan oikein, mutta semmoiseksi se tuo normittaa. Ah oui, moi aussi, mais moi j'avais dit. Moi j'ai pas de maillot de bain, je fais comment? Jaha, siinä olisi Jasmiinin kauneus-niminen kaiketi vaatepuoti. Oikein, toi puutalo varmaan voisi olla vähän vanhempaa kastia, mutta vaikea näistä sanoa, minkä ikäisiä ne on. Sitten lastenvaatepuoti. Puutalo alakerras myyrää treikkalaisia nahkakasseja. Sitten on nämä turkkilaisnimiset hamamipyyhkeet, mikä täällä on treikkalaisia. Ja tuo on varmaan niin limoviikuna veikkaan. Kassikauppa. Sitten saa esimerkiksi jeeppikassi. Ja sitten on jotain kankaita. Lienee huivei jotain. Kyllä tää varmaan vähän vanhempaa rakennuskantaa on tää kaupunki.
Ainakin osittain. Ja se mikä täällä on hienoa, niin täällä on roskikset. Ihmiset jopa käyttää niitä. Ei ole paskaa pitki katuja. Meillähän kotikaupungissamme ei viljaa tommosia turhakkeita kuin roskiksi. Niinpä meillä voi vapautuneesti heittää kaikki paskat pitki mäkeä. Hepsburgeripaperit ja McDonald'sin tölkit.